Tämä menee niin kuin kaikki muutkin esitelmät, että mä löpin sen alkuun ja sen jälkeen toivottavasti jää aikaa muullekin löpinälle. Mä olin Iiskolan Atte, se, joka ei ollut asioita selvää. Mulla ei ole minkäänlaisia hienoja off-game-krediittejä näiden hommien tekemiseen, mutta mulla on kohtuullisen paljon kokemusta, sen verta kokemusta näistä, että mä vihaan sitä kysymystä, kun ilmoittautumislomakkeessa kysytään, mainitse kokemus, niin mä yleensä kirjoitan siihen riittävää ja toivon, että pelijohdolla riittää huumoria siihen, että se antaa mun kirjoittaa siihen riittävä. Mainitse genrejä, pelejä, vuosia, mitä väliä sillä on konkreettisesti, lopettakaa sen tekeminen, tai ainakin ensi alkuun. Mutta otsikko on äärimmäisen ympäripyöreä, kattava ja muuta vastaavaa, ja me ei käydään nopeasti läpi sitä 2 minuuttia, että mitä se voi mahdollisesti kattaa, sekä mennään johonkin pienempään asiaan. Rakenteet, tyylit. Eilen sivuttiinkin näitä, siinä käsikirjassa käsitellään asioita, periaatteessa genre, tyyppi, tyyli, genre, fantasia, se, bla bla bla, tyyppi, perinteinen, eli se leirikeskusrakennus, siellä aina yksi viikonloppu tai yksi lauantai-päivä tai vaihtoehtoisesti perjantaina aloitetaan, bla bla bla. Sitten voidaan kaupunkilla oppinut, JEP-formi on yksi tyyppi, Freeformi Australiasta lähtenyt. Miksei vaikka se, minkä se haluaa erotella, niin se on eri asia. Periaatteessa kaikki rakenteet ja tyylit ja muut vastaavat on vain työkaluja. Tyyli, sitä on miten pitää painottaa parodiaa ja toimintaa. Klassinen hovipeli, mikä pilasi larppaamisen 2000-luvun puolessa välissä. Jupe ottaa sitä vastuun, muut ihmiset kieltää vastuun siitä, että meillä tuli pelkkiä postailupelejä. Mutta, kuten todettua, rakenteet ja tyylit on kaikki pelkästään työkaluja mille? Niin, te olette ihan niin kuin te olette Gravulassa. Ne on pelkkiä työkaluja visiolle, eli siis sille mielikuvalle, näkemykselle. Minkä perusteella te lähdette tekemään larppia? Ei ota sitä. Mä tarkoitan visiolla nyt lähtökohtaa larpin järjestämiseen ja mitä se niin kuin pitää sisällään. Toki siinä vaiheessa, kun me joskus ruvetaan tekemään tilauspohjaisena töitä, larppeja, joku tilaa nimenomaan C-Punk-pelin, niin sitten teidän vision täytyy pitää sisällään se C-Punk-genre siihen, tai sitten toimintapainotteinen pelityyli tai mikä tahansa. Pelityylit perinteisesti, niin siinä voi niin tätä leffalajittelua käyttää, draamaa, kauhua, bla bla bla. Mutta kaikki on nimenomaan palvelemassa sitä visiota, mitä te käytätte, kun te järjestätte peliä. Ja mä en tiedä henkilökohtaisesti pelijärjestää, että mulla saattaa lähteä ihan yhdestä kohtauksesta, mikä mulla on pääni sisällä, että mä haluan järjestää semmoisen pelin, mihin tulee tämä kyseinen kohtaus. Sen jälkeen mä rupean miettimään, että no millainen peli se olisi, mitä siinä kohtauksessa näkyy. Siinä voi näkyä vaikka valokuvana mun päässä ja mä näen siinä taustalla juttuja. Taha, selvähän tarvii olla tota genreä, tätä tyyliä, siihen voisi toimia tämmöiset jutut. Ja lähdetään sen kautta niin kuin rakentamaan sitä. Ja useimmiten he tyssää siihen, että loppuu hyvät ideat kesken ja toteaa, että ei tässä ole vielä tarpeeksi tavaraa, että tätä kehtaa sieltä järjestämään, että se jää muhimaan. Ja tämän takia meillä kaikilla lapijärjestäjillä saa semmoinen niin 20-30 kappalta pöytälaatikkoideoita, mitkä sitten joskus, kun minä jaksan toteuttaa, niin minä toteutan. Mutta lähdetään purkamaan ihan enemmän sitten tätä rakennetta ja rikkomaan näitä niin kuin muita asioita pienempiin osiin johtuen siitä, että alun perin kun mä ajattelin X-Konia, oli se, että lähti nimenomaan siitä, että ei keksitä pyörää uudelleen ja tarjotaan käytännön vinkkejä asioita. Että rakenteista tyylistä jokaista noista voisi pitää oman 2 tunnin esitelmänsä ja luentonsa ja toivotaan, että seuraavissa X-Koneissa esimerkiksi kaupunkilarppaamisen hyvistä vinkkeistä, käytännön asioista ja muista voitaisiin oikeasti pitääkin luenta, mutta ei mennä siihen tänään. Sen sijaan mennään ulkoiseen ja sisäiseen rakenteeseen, mikä on mun oma henkilökohtainen eilen iltamyöhällä kehitetty lajittelu. Ei millään tavalla mitenkään virallinen. Kellään mitään ideoita siitä, miten mun aivoni on nämä ajatellut. Ei. Kiitos. Ulkona on kaikki se, mikä tapahtuu in-game-ajan ulkopuolella ja sisäinen on kaikki se, mikä tapahtuu in-game-ajan sisäpuolella. Draamapausi. Ja nämä ollaan aika vahvasti fakkiutuneita, mitä mä tarkoitan itsekään, että fakkiutunut sanaa sillä tavalla, että siis niin kuin jääty jumiin tuohon
sekä molemmissa siihen niin kuin perinteiseen rakenteeseen, mikä on todettu, että ulkoisen rakenteen perusmuoto on briefi, larppi, briefi, tai oikeastaan kaos, briefi, kaos, larppi, kaos, briefi, kaos, afterit ehkä. Mutta siis siihen tiettyihin asioihin, mitä pitää tehdä pelipaikalla ennen peliä. Ja suurin osa niistä asioista on täysin turhia. Mun henkilökohtainen mielipiteeni, niin kuin kaikki mitä mä puhun, ylläri pylläri, ei kun kohta mä alan puhumaan esimerkiksi Nonnan mielipiteistä, sillä ei ole mitään sanavaltaa siihen, eikö mä puhun aina omista mielipiteistä. Ja se mitä henkilökohtaisesti näen ongelmana monesti näissä briefiasioissa on se, että ne on aivan liian pitkiä ja ne syö siinä niin kuin in-gamein nimenomaan ton in-game-ajan olennaisinta asiaa, mikä on pelaajien energia, koska se on se, millä mikä tahansa peli toimii, juoksee, pyörii, juoksee ympyrä. Pistetään tonne, mä en mitenkään loogisesti näkään. Mä kirjoittaisin kaikkea, mitä mä sanoin ylös, mutta pistetään näitä pääasiallisia termejä, mitkä on tämmöisiä, niin kuin, että koska mä en jaksanut lukea kirjoja, niin mä tarvitsen keksiä omat. Niin pelaajien energia. Teillä on nyt ihan järkyttävästi energiaa sunnuntai-aamuna selkeästi. Mutta ymmärrättekö sitä, mitä mä tarkoitan, kun mä puhun pelaajien energiasta? Te olette kaikki käynyt larppaamassa ja siinä vaiheessa, kun lähdette larppiin, silleen, no en mä oikein jaksaisi mennä siihen peliin tänään näin, mutta sitten kumminkin oikeastaan, no kaikki muutkin menee, niin kyllä mä menen sinne, en mä oikein odota siltä mitään. Tai sitten vaihtoehtoisesti sä oot saanut sen ihan mahtihahmo ja sä oot, jee. Ja kumpaakaan näitä ei oikeastaan palvele se, että sä tuut tänne, hei, tervetuloa peliin, istu 8 tunnissa tuohon perseelle, on hiljaa. Ei palvele, sano vaan. Joo, nimenomaan hyvä esimerkki tästä näin, että me ollaan niin tottuneita siihen, että ennen peliä menee siihen, että me istutaan pelipaikalla 3 tuntia, 4 tuntia. Että jos auta armiossa peli, mä olin yhdessä pelissä, mulla tuli semmoinen aha-elämys. Sitten se rupesikin yhtäkkiä alkamaan, nyt aloitan peli, mitä? En mä ollenkaan valmista, mä oon istunut tässä vasta 2 tuntia. Mulla tuli ihan semmoinen, että siinä vaiheessa mä olin, että nyt on jossain vika. Miten me saadaan leikattua niin kuin lyhyesti ajatellen aikaa ennen peliä siihen, että niin kuin, ei tehdään pelipaikalla vaan niin kuin välttämättömmin. No, mitä ei tarvitse tehdä pelipaikalla, niin tehdään se ennen. Tässä on hyvin monia tapoja. Suurin osa niistä liittyy siihen, että kirjoittaa selkeää suomen kieltä tai englannin kieltä tai mitä ikinä kieltä, vaan molempia, jos on semmoinen hyvin syvissä ajoin ja ottaa selville kaikki, mitä pitää niin kuin tavallaan briefata pelaajille. Melkein kaiken voi briefata pelaajille kirjallisesti ennen peliä. No, Jupe. Joo, tähän kysymyksenä tähän niin kuin vaan nauhoitukseen, eli siis kysymyksenä oli se, että pelaajat ei vaan lue niitä kirjallisia briefejä. No, mä tuun tähänkin jossain, sano vaan. Se on päällä. Hallo. Minun mielestä on kauhean hyvä, kun tuonne niin kuin vaatia, simputtaa, maanitella, että jos ette ole tulleet esimerkiksi meidän viikoittaisen kokoukseen tai mun kanssa baariin tai meille käymään niin kuin 2 viikkoa ennen peliä jossakin vaiheessa parissa tunnissa, niin sitten teidän briefi on ohut, että te olette kuseessa. Että ei niin saisi tehdä tietenkään, mutta jos joku tulee kauempaa esimerkiksi, se on eri juttu, mutta niin kuin, lyhyeltä matkalta, niin suosittelen, että briefit hoidetaan viikkoa tai 2 aikaisemmin. Kuka arvaa, mihin Latvia liittyy tässä vaiheessa? Ei. No ei siis, no se on se kokemus. Mihin se liittyy noin niin kuin muuta? Latviassa pelinjohtaja, että kukaan larppipiirin sisällä ei luota toisensa pätkääkään. Ja me ei voida mennä tähän. Se, että jos me, siis on, voi olla keinoja sanoa, että muistakaa, niin kuin, meidän keinot on oikeastaan se, että me niin kuin luotetaan siihen, että ihminen tykkää harrastuksessa ja haluaa oikeasti tulla sen tapahtumaan. Tästä voi arvioida eri tavoin, tätä voi arvioida hahmolomakkeen täytön, missä vaiheessa ilmoittautuuko viimeisellä mahdollisella hetkellä vai ilmoittautuuko aikaa. Sitä voi arvioida niin kuin päässä siellä monella tavoin, mutta loppujen lopuksi tullaan siihen pisteeseen, että meidän on pakko, jos me halutaan niin kuin tehdä fiksua toimintaa harrastajaskennässä, niin luottaa siihen pelaajaan.
vaikka se tuntuu niin äärimmäisen tyhmältä, kun miettii, mitä kaikkea ne on tehnyt meidän peleissä aikaisemmin. Niin, ja mitä mekin ollaan tehty muiden peleissä aikaisemmin. Ai joo, sano vaan. Joo, meillä on nyt yhdessä pelissä aikaisemmin tulossa tämmöinen käytäntö kokeiluun, että kun pelaajat ei tosiaan lue mitään tekstejä, niin sitten peli-ilmoituksessa on semmoinen koekysymys, jossa kysytään joku maailmaan liittyvä asia, ja jos siihen vastaa väärin, niin peliin ei pääse ennen kuin sen tekstin on lukenut ja vastannut uudestaan ja oikein. Joo, siis näitä voidaan me luoda vaikka kryptograafisia niin kuin tekstejä, että sun tarvii oikeasti juoksuttaa se läpi jostain ja pistää. 90-luvulla asti on ollut semmoinen, että siellä lopussa lukee banaani, ja sitten siellä kysytään ilmoittamatta, mitä lukuu tekstin lopussa. Sitten se menee skelaan ennen loppuun ja lukee banaani. En mä lukenutkaan tekstin, mä huijasin. Ei, meidän täytyy oikeasti pyrkiä siihen, että se yksi sanomiskerta riittää, selkeä sanomiskerta riittää. Ja se, mikä on kaikkein paras tapa saada ihminen lukemaan tekstiä, joka ei tykkää lukea tekstiä? Motivaatio. Joo, motivaatio. Siis mikä lisää sitä motivaatiota lukea tekstiä? Sano vaan. No, kivat kuvat, hirveä kiire. Mä väitän, että kaikkein paras motivaatio saada ihminen lukea tekstiä, joka ei ole tekstiä, tehdä sitä tekstiä tarpeeksi lyhyt. Jos se on kaksi sanaa, niin se lukee ohi mennä vilauksessa. Pointti on siinä, että keskitytään siihen. Voi olla oleellinen informaatio ja voi olla epäoleellinen, tai niin kuin semmoinen bonusinformaatio. Se täytyy, taas mennään rakenteisiin, mennään informaation rakenteeseen. Mikä on LARPissa se olennainen informaatio? Yleensä sen pystyy niin kuin sama hahmokirjoituksessa, briefeissä, ihan missä tahansa. Sä pystyt kosaamaan sen olennaisen informaation hyvinkin pieneen tilaan. Ja se palvelee sitä, että sä varmistat sen, että pelaajat jaksaa tai tulee ja ehtii. Vaikka ne tulisi myöskin siinä vaiheessa, kun tulee paljon pelaajaperuutuksia, tulee flunssaalta keskiviikkona, peli alkaa perjantaina, niin siinä vaiheessa tulee 10 peruutusta, saat 10 varapelaajaa, mutta sä ajattelet, tuossa on toi 127,5 sivua. Joo. Kyllä. Ja ei se siinä vaiheessa saa välttämättä sitä. Se ei palvele ketään sit siinä vaiheessa, kun yritetään saada ihminen sisäistämään kymmenittäin ja kymmenittäin sivuja materiaalia. Tässäkin vaiheessa tavallaan se pelaa siihen, että sulla on myös varasuunnitelma sitä varten, että sulla on kompaktia, simppeliä tekstiä, mitä voit jakaa ihmisille ja sanoa, että tuossa on ne välttämättömät 5 sivussa. Ja vaikka pari sivua hahmoa, mikä on leikattu kasaan, tai kompakti yksinkertainen hahmo. Mä en kiellä missään nimessä kirjoittamassa paljon, mä en kiellä kirjoittamassa maailmanmateriaalia maailman täyteen, mutta mä sanon, että jos sä pystyt kirjoittamaan maailmanmateriaalia maailman täyteen, niin pystyt myös tekemään sitä tiivistelmää. Sano vaan. Joo, mulla on ollut sellainen visio tässä pitkään, että joku kerta tulee se peli, jossa mä viimein saan itseni aikaiseksi ajoissa tekemään keskeiset briefit videoiden. Joo. Koska mä tunnetusti oon se, joka iskee sen 127 sivua siihen eteen, niin sitten ainakin briefit voisi olla silleen 2 minuutissa ohi. Joo, siis nykyään käytetään eri, mun piti sanoa tästäkin eri median käyttämistä. Voidaan käyttää YouTube-videoita, esimerkiksi jos jotain kiinnostaa, mutta yleensä mä teen, että ei tarvitse välttämättä olla edes oikeasti video, koska mä teen monesti sitä, että mä laitan musiikkia soimaan taustalle, kuuntelen sitä tai jotain, jopa juttuja TV-sarjoja, missä mä tunnistan niiden äänet, eikä tapahdu mitään siistiä visuaalista, Grain Anatomia, niin mä tunnistan ne äänet, mä pystyn vaan kuuntelemalla katsomaan sitä sarjaa. Niin samalla tavalla voi tehdä esimerkiksi, puhutaan podcasteista, en harrasta suuresti niitä, mutta niitä tehdään aivan järkyttäviä. Miksei voisi tehdä podcastia nimenomaan liittyen LARPin järjestämiseen ja tehdä briefejä sillä kautta, mutta toki se on myös hyvä olla myöskin tekstiversiona, mutta se on äärimmäisen paljon nopeampaa. Lääkärit käyttää sitä, että ne sanelee ja sitten on erikseen sihteeri, joka kirjoittaa sen auki. Niin he on sitä mieltä, että se on nopeampaa, niin kai mun on pakko uskoa heitä, vaikka mä oon vähän eri mieltä, että jos osaa kirjoittaa, niin kyllä pystyy kirjoittamaan nopeastikin. Mutta kukaan ei kiellä ehdot missään nimessä käyttämässä videoita, äänitteitä, muuta vastaavia. Anna sanoo vastakommentin. Sitä lähinnä pohdin, että vaikka lukeminen mulle on vaikeaa, niin kuunteleminen on vielä vaikeampaa. Mä huomaan. Vaikeampaa. Atte tietää. Se, että teksti on jäsennelty, se on siinä mielessä jäsennelty, että mä tiedän, mistä löytyy mikäkin informaatio. Se on aliotsikoitu ja mä tiedän, mistä löytyy relevantti informaatio. Se on kunnolla linkitetty. Löytyy jopa ehkä vaikka sivukartta. Nettisivuilta. Joo. Ja mä tiedän, mitä mä lähden lukemaan, mikä kiinnostaa mua mun hahmon kannalta. Joo. Otetaan nämä 2 kommenttia, sekä mä jatkan vähän pidempään taas puhumista. Niin...
puhumista taas siinä vaiheessa. Niin mä sillä vaan mietin, että jos tuota briefit laittaa videolle tai vaikka podcastiksi tai vaikka sarjakuvan muotoon, niin sinnehän menettää sen ainoan syyn, minkä takia pitää briefejä, eikä vaan antaa valmista materiaalia pelkästään. Eli se dialoginen, ei varsinaisesti vielä työpajamuotoinen toiminta, mutta siis se kohta, missä kohdataan se tyyppi, jota ollaan ohjaamassa tai simputtamassa tai auttamassa, ja sillä on mahdollisuus sanoa oman mielipiteensä asiaan. Tässä tullaan taas siihen, että voidaan taas käyttää uutta, hienoa, mahtavaa tekniikkaa, mitä kutsutaan Skypeksi tai miksi tahansa videochatiksi. Ja meillä on niillä, jotka on kouluja käynyt, niin on näitä opettajaohjaustuokioita, niitä voi varata. Niin miksei voitaisiin ajatella, että ennen pelipaikalle menoa, koska mietitään, että meillä on viikonloppu niin konkreettista, tehokasta työaikaa. Meillä on perjantai-illasta noin 6, ehkä keskimäärin sunnuntai-aamupäivään tai keskipäivään 12 yhteen asti. Se on aika helvetin vähän. Et kaikki, mitä me voidaan tehdä ottaaksemme sieltä tavaraa pois, niin mun mielestä kannattaa tehdä. Tämä on taas mun mielipide. Jotkut tykkää tuhlata aikaa, mutta mä en. Niin voidaan käyttää videochattia. Siinä vaiheessa saadaan, niin kun, tai sitten voidaan käyttää workshoppeja, voidaan käyttää mitä tahansa. Älkää nyt niin tavallaan, koska tämä on niin laaja aihe, nyt kannattaa miettiä sitä, että meillä on niitä työkaluja. Miettikää vaan sitä niin kuin peruslähtökohtaa, että mitä keinoja ja tykkää käyttää, mitä haluaa käyttää siihen, että optimoi ja tekee maan helpoksi sen varsinaisen tapahtuman ajan konkreettisesti. Et mä en, niin kuin, tavallaan, ei, meillä menee liikaa aikaa, me ruvetaan niin käymään joka ikinen yksittäinen mahdollisuus läpi, mutta näitä on. Ja se on hyvä, että niitä tuodaan esiin. Mutta palataan siihen mun lempikohtaisen asiaan, eli tähän pelaajaenergiaan. Ja se, minkä takia leikataan näitä asioita, turhaa toimintaa, pelipaikata, on se, että ei syödä pelaajan energiaa. Eikä myöskään pelijohdon, mutta se, että jos mitä vähemmän pelaajilla energiaa, niin sitä enemmän he syö pelijohdon energiaa. Toki jos pelaajilla on liikaa energiaa, niin sekin on tiedetty syövän pelijohdon energiaa jostain kumman syystä. Mutta just se, että kun ne tulee silleen täpinöissä paikalle, niin tuetaan sitä täpinää, hyvää täpinää. Ja annetaan niille niin kuin täpinöityviä tehtäviä. Siis mietitään, mitkä on semmoisia tehtäviä, mitä niin kuin mielellään tekee, kun on fiilistelemässä hahmaan, tulee pelipaikalle sen sijaan, että istuisi takapuolella. Yksi nopea sano. Kyllä, juu. Keskity asioihin, mitkä liittyy siihen. Mikä toinen on semmoinen perinteinen egoistin kautta narsistin tai muu vastaava juttu? Niin proppautuminen oli, Viivi sanoi hyvän pointin. Se tukee sitä täpinää. Mikä muu on? No valokuvaaminen. Kaikki haluaa kumminkin, ei kaikki oikeasti halua, mutta osa haluaa kumminkin saada, hei kuvia siistiä, mennään tämän porukan kanssa. Ja itse oma porukan etsiminen ja semmoinen niin kuin kimpassa täpinöiminen, mikään ei hauskempaa kuin kimppaenergia. Mutta tätä niin kuin pyritään tukemaan ja sitä ei tueta sillä, että käydään epäolennaisia asioita läpi, missä pitää istua hiljaa paikallaan. Tämäkin X-Konikin on hyvä esimerkki. Te näette just siltä, että mä tuen teidän energiaa ja järkyttää paljon, kun mä rahaan teidän tänne 10 aamulla sunnuntaina kuuntelemaan meikäläistä krapulassa, kun olette nukkunut 5 tuntia. Annan kanssa voi leikkiä. Mutta eli pyritään säilemään. Taaskin mennään se, että kun samalla tavalla kuin on noita työkaluja siihen, että miten voidaan poistaa tavaraa, mitä tehdään, niin voidaan miettiä jokaisen pelin kohdalla lähtökohtaisesti, että miten on työkaluja, millä voidaan tukea pelaajan energiaa. Emelin ruoka on ihan hyvä pointti myös, millä voidaan tukea pelaajan energiaa. Joskaan siinä tulee aina se kuoppa sen ruokailun jälkeen. Minkä takia esimerkiksi se, täytyy miettiä omassa pelissä, että onko se fiksua laittaa ruoka heti ennen peliä, hit pitää alkubriefi siinä, koska mä en muutenkaan tue pitkiä alkubriefiä, sitten kun aloitetaan pelille. Moro! Mutta mitä meidän tarvii oikeasti sanoa alkubriefissä, tärkeät asiat? Mä väitän, että meidän tarvii sanoa nämä turvallisuusseikat. Peliallujen rajat ja sitten turvallisuusseikkoihin liittyy nämä EAT ja muut vastaavat käyttäytymismallit siinä vaiheessa, kun jotain tapahtuu. Ja sitten meidän tarvii sanoa niin kuin mahdollisesti, mikä voidaan sekin järjestää ulkopuolella, se on niin kuin puoli keskisormi, niin mikä voidaan sekin järjestää ulkopuolella, on tämä niin kuin ehkä tunnettuiden ihmisen esittely, jos on paljon tuntemattuja pelaajia toisilleen. Se voidaan periaatteessa tehdä nopeasti, mutta senkin voi tehdä valokuvilla ja nykyaikaisella tekniikalla kotisivuilla tai muilla vastaaville aikaisemmin. Sanon.
Me kuitenkin tullaan semmoista yhdistyksestä, jolla on pitkät perinteet ja tiukat vanha-aikaiset säännöt ja kaikki pelit ja vehkeet. Niin sitten mä huomasin tuossa viime vuonna, että meillä on semmoinen, no mä huomasin aikaisemminkin viime vuonna uudestaan, että meillä on semmoinen formaatti, että kerääntään ennen peliä tunniksi semmoisen epämukavaan jumalanpalveluksen kaltaisen olotilaan, missä käydään läpi samat konventiot ja samat säännöt, vaikka paikalla ei olisi yhtä ainuttakaan uutta pelaajaa tai ei-paikkakuntalaista. Jolloin mä oon ruvennut siirtymään semmoiseen systeemiin, että niin jos siellä nyt on se yksi ainut ihminen, joka ei osaa perussääntöjä eikä ole tervettä järkeä ollenkaan, niin nimetään sille kummipelaaja ja hoitakaa keskenään tämä itsestäänselvyys. No. Tarviiko kaikkea istua tunti niin puremassa kynsiä sinne tyhjän päin? No. Ongelma ei enää ole siinä, että se, niin tavallaan, että se olisi niin turhaa, vaan ongelma on siinä, että sun pitää tulla tarpeellista meidän niin rutiinille. Ja me halutaan rikkoa se rutiini ennen kuin sitten tulee oikein se, että ennen jokaista larppia me ollaan istuttu 2 tuntia paikalla. Tulee tämä apinateoria. Kuka tietää, mitä mä tarkoitan? Niin se, että kun annetaan kylmäsuihku, kun yksi lähtee tavoittelemaan banaania ja sitten loppujen lopuksi niitä vaihdetaan niitä apinoita. Että kukaan ei anna kenenkään mennä tavoittelemaan banaania, vaikka kylmäsuihku ei enää tule, koska niin ollaan aina tehty. Sitten loppujen lopuksi mennään siihen, että kaikki tietää kaiken informaatio, ne vaan istuu 2 tuntia paikalla. Ja sitten rupeaa larppaamaan, koska näin on aina tehty. Mikä, olisi tässä alun perin joku tarkoitus? Se on vähän niin kuin miettiä jotain karateen painopistetekniikoita tai muuta vastaavia. Jossain vaiheessa niin niitä täytyy ruveta avaamaan, että miksi näin on tehty. Mutta tämä on epärealistinen uhkakuva, mutta se on niin kuin parodiointi siitä, että mitä saattaa tapahtua ja mistä mun mielestä kannattaa pyrkiä eroon. Mutta pelaajanenergian säilyttämisen tekniikat ja se, että luotetaan siihen pelaajaan, että tarjotaan se informaatio ajoissa, fiksussa muodossa, hyvin jäsenneltynä ja luotetaan siihen pelaajan, että hän lukee sen, sisäistää sen. Ja sitten meillä on myöskin niitä kompakteja tekstejä, mitä tarjotaan, jos joku tulee viime tinkaan tai yritetään hälyttää joku muu vastaava tai muu. Sano. Meillä on myös ollut käytössä semmoinen homma, että sanotaan pelin tai pelipäivän alussa, kun ihmiset aloittaa proppaamaan, että varsinaista briefiä ei ole. Että jos jotain kysyttävää on, niin pelin johtajilta saa tulla niin kuin nykimään hihoja ja kysymään. Että sitten kun kaikki on proppautunut, niin käydään nopeasti pakolliset asiat ja sitten peli alkaa. Joo, anna Novalle vasta. No, mä oon sen verran ujo ihminen, varsinkin uusien ihmisten seurassa, en nyt välttämättä vanhoja, mutta mä en tuu nykiin. Tää on se ongelma. Et jos mulla ei ole oikeasti semmoista ongelmaa, mitä mä en ymmärrä, niin vaikka se olisi pieni ongelma, niin mä en välttämättä tuu nykiin. No, siis jos mä lähinnä siis, jos se on esimerkiksi semmoinen, että mä en ymmärrä jotain mun hahmossa, mä saatan tulla kysyä, mutta jos on vaikka, no mun hahmossa luki joku juttu, mutta en mä nyt jaksa, toi pelijohto on tuolla, niin ehkä mä, niin ei se ole ehkä niin oleellista. Joo, tässä on kaikki tästä, mitä mä nyt selitän, niin ei välttämättä päde siinä vaiheessa järjestää esimerkiksi aloittelijatapahtumaan, koska silloin on hyvä pikkasen pidemmän käyttää aikaa siihen, että on ihan ok, että te olette täällä ja tosi kiva, että te olette täällä ja meillä tulee olemaan kiva. Siis siihen on hyvä käyttää enemmän aikaa. Edelleenkin se materiaali täytyisi mun mielestä tarjottuna etukäteen ja sitten sama kuin tämä hihasta nykinen, minkä takia pelinjohtajaa, jos se hahmo on saatu ajoissa, edes 2 viikkoa ennen peliä, mikä on niin kuin perusnormi, niin minkä takia se hihasta nykiminen ei voi tapahtua virtuaalisesti ennen pelipaikalla. Se, että niin kuin ihmiset niin kuin jotenkin tuntuu, että ne on niin fakkiutunut, että pelipaikalla pitää tehdä tietyt hommat. Ei tarvi. Vemeli-aksent. No. Mutta ei oikeasti. Miettikää sitä. En mä nyt, niin kuin, taas mun mielipide, en pakota ketään tekemään niin kuin minä teen, mutta mä oon tehnyt joskus näin ja, en tietenkään ihan kaikkea täälläkään käytettyä, niin oon vielä itse käyttänyt, mutta mä oon todennut, että mitä vähemmän, niin sen parempi. Päästään keskittymään siihen, mikä on oleellista sen vision kannalta ja sen pelin kannalta ja sen in-game-ajan kannalta. Ja sekin, kun monet tykkää siitä, että peli on pitkä, että on yö ja on sitä arkea ja muuta. Mä oon taas sitä mieltä, että pituutta pituuden takia ei kannata harjoittaa. Mutta jos haluaa pituutta, niin pelaajat paikalla lauantai-aamuna 9:00 se on ongelma, tai ne voi olla perjantaina paikalle, jos ne on pitkämatkalaisia. Pelaajat paikalla 9:00 tai 10:00 aamulla. Ne pistää propit päälle. Alkubriefi voi kestää 5 minuuttia, tai antaisi 15 minuuttia ehkä. 5 minuuttia voi pikkasen liian vähän, ellei puhu vähän nopeasti. Siinä riskeerää, että puhu liian nopeasti. Ja peli alkaa 10:00 tai 11:00, ja peli loppuu 10:00 tai 11:00, 12 tuntia. Keskimääräinen suomalaisen larpin kesto on ehkä noin 4-6 tunnin välillä. Tästä ei ole mitään statistiikkaa mulla tällä hetkellä, mutta tämä on aika vahva mutu. Ja 12 tuntia yli puolet, tai yli tuplatut se määrä. Ja siinä ehtii aika paljon pelaamaan. Ja niin paljon ehtii pelaamaan, että hirveä aasinsilta.
että siinä ehtii miettimään sitä sisäistä rakennetta hyvättään paljon enemmän tai joutuu miettimään siinä vaiheessa, kun on niinkin monta tuntia ihmisten kanssa tai pelaajien kanssa, jotka on tottunut semmoisen 4-5 tunnin peliin ja sen jälkeen mennään saunaan ryppäämään. Sano vaan. Niin, estelin tuossa kesällä sitä niin kuin alun vanuumista itseltäni sekä pelaajilta että työryhmältä sillä, että olin laittanut jo pelaajille menemään, että pelipaikalle kannattaisi tulla joskus 9 aikaa aamulla, mutta joka tapauksessa 10 on puuroa ja 11 on jumalanpalvelus, ja jumalanpalvelus on in-game, että tyypit, jos ette ole siellä, niin olette tippuneet kärryltä eikä tullut puuroa. Ei muuta. Elämä menee päin vittua, kun tippunut kärryltä eikä puuroa. Se on kyllä juu, ja jumalanpalveluskin. Ei, mutta siis ihan oikeasti kannattaa keskittyä niihin keinoihin, mitkä... Ja sitten musta se vähentää sitä stressiä siellä pelipaikalla järkyttävästi, kun sä oot tehnyt kaiken ennen sitä. Ja sieltä tulee niin kaikkein randomimmat kysymykset tulee vaan sinne. Aina tulee se yksi kaveri, joka varmasti haluaa kuulla kaiken uudelleen. Mutta sille voi sanoa, että onko sä lukenut ne tekstit? No tossa on jonkun iPadin lainaamme lukemaan. Joo, tässä tulee myös vähän tavallaan eteen se, mikä mulla on aika usein ongelmana pelipaikalla. Että siinä vaiheessa, kun pelinjohto on siellä pelipaikalla ja rupeaa laittamaan peliä kasaan, niin siinä on semmoinen, että pelaajien pitäisi tulla pelipaikalle kello 10 tai edellisenä iltana paikalle tulee, että herätetään kello 8 syömään aamupalaa ja sitten siinä ruvetaan järjestelemään sitä peliä ja alkubriefi on 12 ja sitten se siirtyy muutamalla tunnilla siitä eteenpäin, kun ei ehditäkään ja suunnittelu ei pelaa. Aika vaiva keinot, saavutettu hyöty, voidaan laskea vielä mitkä on pakolliset? Kaikki tietää, mitkä on pakolliset. On pakko olla hahmot, pelipaikka, todennäköisesti ruokaa, pelaajat ja jonkinlainen sovittu aikataulu. Sen jälkeen mennään siihen, mikä on tarpeellista. Se, mikä ei ole pakollista, mutta olisi erittäin kiva olla, on tarpeellista. Ja se, mikä ei ole tarpeellista, on olennaista. Sitten mennään valinnaiseen ja sitten voidaan vielä lisätä sinne, että mikä on bonusta. Mä voin sanoa, että se, mikä makuinen hammasta anna, se on bonusta. Anna ei kuuntele ollenkaan. Niin minkä makuinen hammastahna se on? Niin se on bonusta. Se oli valinnainen. Mutta siis et keskittykää olennaiseen. Se, että meidän oman energian kannalta, se minkä takia me pelijärjestelmä keskitytään epäolennaiseen niin usein, on se, että se on meidän oman energian, oman motivaation kannalta olennaista. Mä muistan jonkun Taivaansaaren, mitä Janina oli järjestämässä, mutta se ei tainnut olla välttämättä sitä Taivaansaari. Missä muistan jonkun ohikuulun keskustelun, missä mä en siis ollut järjestämässä mitenkään mukaan, vaan kuulin sitä. Ja olennainen keskustelu, ennen kuin meillä oli hahmoja niin kuin selkeästi suunniteltu muuta, niin se oli, joo, siihen lampeen pitää laittaa kelluvia tuikkuja. Ja se oli hirveän olennaista sen motivaation kannalta. Että ajateltiin sitä visiota tilpehöörin ja bonusten ja valinnaisten asioiden kannalta. Joo, tosi hyvä, mutta kunhan ette muista sitä, tai unohda sitä, kunhan ette muista, hyvä minä. Freudilainen. Kunhan ette unohda sitä, että mikä on se olennaisin, keskimmäisin asia siellä. Ja teette niin kuin itsessänne, jos ette pysty itse sitä tekemään, niin näkittekään ihmisiä, joilla on hyvä näkemys siitä, että hei, nyt ensin nämä, sitten nämä, sitten nämä. Vaikka me ollaan kuin naisia, niin me ei pystytä tekemään niin monta asiaa samaan aikaan niin tehokkaasti, että se kannattaisi. Kannattaa oikeasti tehdä niitä yksi kerrallaan. Ja toki sitten, kun tuntuu siltä, että hahmokirjoitus on puuta, niin vähän aikaa voi miettiä proppaamista ja palata hahmokirjoitukseen, jos haluaa tehdä molempia. Toki tämäkään ei mitenkään aikaisemmin käsitellyt, niin mitenkään olennaista välttämättä, että yksi ihminen tekee yhtä asiaa, että toinen voi tehdä toista, että ei tarvitse tehdä kaikkea itse. Mä oon Henkko tyännyt tehdä paljon itse, mutta se johtuu siitä, että mulla on pientä latvialaista vikaa, että mä en luota juuri kenenkään, mä yritän tehdä sen kanssa töitä. Mutta olen joutunut tunnustamaan juuri sen takia, että se on mulle ollut niin suuri ongelma, että me ei voida jatkaa sillä tiellä. Että minä olen käynyt siellä, mihin vain Kapteeni Kirk menee ja tullut takaisin ja todennut, että ei. Siellä vaan lihoa ja tulee itämaalaiseksi homoksi ja saavuttaa suuren Facebook-suosia. Viiveellä ihanaa, kun ihmiset pirskuu. Joku nauraa vielä tämän esityksen jälkeenkin. Mutta mennään nyt oikeasti sisäiseen rakenteeseen, mikä mun hieno aasinsilta meni 5 minuuttia sitten. Sisäiseen rakenteeseen, ottaen huomioon, että mä niinku keksin jaotella nämä eilen illalla, koska mä halusin oikeasti katsella kaiken muun ohjelmaa, katsella vähän mitä ihmiset sanoo ja muuta, niin ehkä määrittävin tekijä on, ensin siellä on yksi sana ja sekä siellä on toinen esimerkki.
Se sana on rytmitys. Ja rytmitys on riippuen genreistä, tyypeistä, rakenteista muista vastaavissa, niin ehkä tärkein sen jälkeen, kun te olette miettineet, mitä kaikkea pelissä on, mitä kaikkea siihen voidaan laittaa, hahmoista lähtöisin tai niistä riippumattomia tapahtumia tai mitä tahansa, ja mihin laitetaan, niin kuin, tai mitä siinä on, että tulee olla kaksi ruokailua ja tälleen näin, niin sen jälkeen, kun tiedät, mitä sulla on, niin on kaikkein tärkeintä miettiä, miten sä toteutat sen, missä järjestyksessä ja millä tavalla, miten päällekkäin ne menee, miten otat niin kuin kaikille tarpeeksi tilaa tai liian vähän tilaa, tai onko niin kuin se, että onko sulla varasuunnitelma, sen kannalta, jos tämä menee tuohon, niin miten vaikuttaa tähän näin. Se, että mietit läpi sitä tapahtumaa in-game-aikaa, että hetkinen, tästä voidaan mennä, niin kuin raadolliseen puoleen, niin miettiä, että no, meillä on toi valopää pelaamassa tota hahmoa, ja tahan tarkkaan tekee heti näin. Ja joku on silleen, että ei sen tee, kun se pelaa hahmoa, niin se tekisi tommoista, kun siinä ei hahmossa lue semmoista tai jotain muuta. Ei, jokainen meistä ajattelee tahan tarkkaan, kun tietää, että se on se yksi valopää, niin se tekee noin. Ja todennäköisesti tekee niin. Sitten täytyy ottaa huomioon, miten se vaikuttaa kaikkeen muuhun. Että käydään periaatteessa samalla tavalla, kun mietitään, että jokainen hahmo, mitä me kirjoitetaan, on semmoinen, mitä me halutaan sitten pelata, pelin kirjoittamisen perussääntöjä. Niin käydään samalla, jokainen hahmo, mitä me kirjoitetaan, niin käydään se päämme sisällä läpi, että miten tämän hahmon peli menee. Todennäköisesti sä päädyt käymään sen läpi päässä siellä 5 kertaa, koska monen muun asia vaikuttaa siihen, miten peli tulee menemään. Mutta se kannattaa käydä läpi. Ei voi niinku, että niinku, ollaan mun mielestä tultu jo aika pitkälle siitä, että tavoitteet, kyvyt, historia, go have fun. Että niinku, ollaan tultu mun mielestä aika pitkälle siitä, että täytyy miettiä tavoitteet, kyvyt, historia ja sen jälkeen, tässä on nyt tämä reitti, mitä se menee tälleen näin, tälleen, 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 näin. Täytyy miettiä sitä, että sulla on aina niin kuin plan B, plan C, plan D, plan... Vittu, mä osaan aakkosia. Niin mennään se, että niin kuin rytmitetään, harjoitellaan sitä rytmitystä, testataan omia rytmitysvaihtoehtoja pelin sisällä. Mietitään sitä, että miksi ruokailu on tässä, minkä takia tossa tapahtuu toi, minkä takia loppumättö on lopussa. Tästä tulee se esimerkki. Siirretään loppumättö alkuun. Mitä hyötyä on siitä, että siirretään loppumättö alkuun? Nopeita juttuja. Eikö kuka... Nimenomaan, aloitus niin kuin Big Bang, badang. Jos se aloitus on kelvannut universumille, se jumalauta kelpaa sille pelaajalle. Et, siis loppumättö on alussa, kun miettii universumille. Joka tapauksessa se, että se lisää sitä energiaa aivan älyttömästi. Olli siis sanoi sen, ne jotka ei siellä kotikatsomassa kuule, en mä kameralle esiin. Niin se lisää aivan tajuttamisen energiaa. Se, että mietitään, mistä hahmo aloittaa. Yleisesti meillä on hahmo aloituspatternit on se, että no, meillä on se majatalo, siellä aloittaa majataloporukka ja muuta aloittaa ulkopuolelta. No niin, sehän on hyvin briefattu. Että itse kirjoittaa sitä jonnekin tekstiä aikaisemmin, niin pitäisi siihenkin kuluttaa 3 sekuntia pelipaikalla. Ei, vaan me mietitään sitä, että miten ne aloittaa dynaamisesti. Dynamiikalla mä tarkoitan meikäläisen lempisanoja, niin se tarkoittaa sitä, että tapahtuu jotain konkreettista, minkä pystyy visuaalisesti näkemään tai kuulemaan. Sano Jupe. Se oli se aamu vasta. Periaatteessa mun peli alkoi sillä, että me kidutettiin lannevaatteessa ja sen yrittäisit edes. Se oli hyvä tapa aloittaa. Ainakin se aamu. Periaatteessa peli oli alkanut jo, mutta se toimii hyvin niin kuin se loi dynamiikka. Mietitään niitä aloitustilanteita. Miten voidaan aloittaa se hahmolle, niin kuin, hahmolle ja niille maailmalle ja sille pelitilanteelle uskollisesti niin, että tavallaan, okei, monet ajattelee sitä sillä tavalla, mä huomasin, että Samu muista. Monet ajattelee sillä tavalla, että hahmoon pitää liukua sisään. Minä olen sellainen hyvin rauhallinen ja buli lämmintä vettä ja nyt minä olen hahmossani. Ja mä menen siellä. Mutta mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mikään ei niin kun, tiputa sua hahmoon paremmin kuin se, että sulle annetaan joku tilanne, mikä vastaa sen hahmon tilanteen, sen hetkisen tilanteen dynamiikkaa mahdollisimman vahvasti. Tätä voidaan tukea sillä, että ollaan just menty workshoppaan. Mä katson aina Hannaa, kun mä puhun workshoppaan, koska se piti niin kun, esitämään workshoppaamista. Että esimerkiksi voidaan workshopata tai tehdä näitä harjoitteita ennen peliä, ja niin kun, että se tavallaan se hahmo voi olla siinä vaiheessa tuttu, noin niin kuin arkiselta olemukseltaan pelaajalle. Mutta sitten otetaan pelin alku ja isketään semmoiseen tilanteeseen, missä pakotetaan se olemaan hahmossaan dynaamisessa tilanteessa. Sen ei tarvitse olla mikään maailman suurin loppumättö alussa. Tai Mexican standoff, mikä on siis klassinen, kaksi kaveria osoittaa toisiaan pyssyillä, mikä on kyllä itse asiassa helvetin hyvä tapa aloittaa peli. Eli Mirka ja Nina, joo. Mutta sen tarvii olla joku semmoinen.
Se voi olla vaikka siinä, kun niin yksinkertaisesti puhuttiin aikaisemmin, että jo käytiin ennen peliä perheriita läpi. Että niin kuin, no, aloittakaa peli siitä, että keskellä perheriita, nyt on tapahtunut näin ja näin, ja sä oot just lyönyt vaimoa, ja se makaa tuossa maassa. Ja peli alkaa siitä. Dynamiikkaa on, vaikka se on paikalla. Siinä on dynamiikkaa, ja sä tunnet sen dynamiikan siinä vaiheessa. Nyt mä puhun taas kuin Ryytty. Mä omaksun kaikkien näin aksentit, jotka ei ole paikalla. Sano vaan, tässä välissä kommenttiin, mä juon tämän loppuun. Joo, pelijohtaja kannattaa miettiä sit niinku tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja siitä, miten tuo niinku alkudynaaminen asetelma lähtee purkautumaan, koska jos se eeppinen grande melee loppumatto siinä pelin alussa ei ole suunniteltu, niin koko peli niinku saattaa hyvin mahdollisesti karata käsistä aika isosti. Joo, Anna, joo. Kyllä. Tässä välikommentti Anna taas vaihteeksi, joka ei kuuntele. Mä sanon aina, ei ole oikeasti mitään asiaa. Antakaa Anna esimerkiksi. Annahan kävi läpi Nordic Larpin sääntöjä, kirjoittamattomia sääntöjä. Tästä näin niin kuin ensimmäisen puolen tunnin aikana kukaan ei kuole tai saa vaan mustelmia TMS-versioita. Niin jos meillä on loppumatto alussa, ensimmäisen puolen tunnin aikana kukaan ei kuole, no se miten me voidaan ottaa Suomeen, siellä on paljon medikkejä. Mutta siis se, että siihen voidaan keksiä säännöt, että tavallaan mietitään elokuvien rakennetta. Kaikkein parhaimmat kohtaukset, monesti siinä on hieno, mahtava taistelukohtaus, mutta taistelukohtaus ei ole mitään, ellei sen jälkeen saada sitä kontrastia siihen taistelukohtaukseen, eli sitä rauhoittumista. Ja periaatteessa, jos sä aloitat pelin sitä, että nyt meillä on se rauhallinen vaihe, kun meillä on ollut taistelu. Taas on nyt joku hirveä vientäminen suomen kielessä, minä olen käynnissä. Niin jos meillä on ollut se rauhallinen kohta, tai on se rauhallisesta kohdasta, niin me ei olla oikeasti saatu sitä taistelua siellä ennen. Ja kun me ei ole oikeastaan saatu sitä taistelua, niin me ei välttämättä saada sitä niin kuin fiilistä siihen suoraan. Niin se on helpompaa melkein järjestää semmoinen, voidaan käyttää NPCtä, voidaan käyttää sitä kuolemattomuussääntöä. Voi olla, että jotkut on siinä NPCnä ja sen jälkeen menee pelaamaan omaa peliään, aloittaa dynaamisesti jostain muualta. Mutta se, että se on aina parempi, että saadaan se varsinainen tapahtuma edes jossain määrin, vaikka pieni slice siitä. Ja siihen varsinaiseen pelitilanteeseen sen jälkeen siirrytään siihen, niin kuin mikä olisi se ensimmäisen vision mukainen aloitustilanne, että tässä on tapahtunut iso taistelu. Tätä voidaan myös toteuttaa sillä tavalla, monesti on niin kuin vähän käytetty, että mun mielestä alkubriefeissä voit käyttää enemmän aikaa siihen, että voitaisiin vaikka pohjustaa. Pistetään taustamusiikkia päälle ja joku kertoo, niin kuin, että on tapahtunut juuri näin. Hyvällä traileri äänellä minä selle kerron, että juuri hetki sitten sisälle astui tämä ja tämä. Hänellä oli mukanaan tämä vaavi, joka itki ja todennäköisesti epäilette, että se on tämä ja tämä. Ja kaikki on hyvin järkyttyneitä ja muuta ja peli alkaa. Taas niin kuin otetaan settingi, otetaan siitä palanen, lihetään se pelin alkuun, saadaan parempi tunnelma. Janina. No nyt rupesin itse kanssa miettiä, että täytyy kokeilla noita suoraan alussa alkavia just silleen niin sanottuja katsiin juttuja, että alkaa sille tavallaan kesken kohtauksen se tilanne. Mulla on sitten toinen vaihtoehto on kanssa se, että niinku tavallaan antaa pelaajille, kun aikaisemminkin eilenkin puhuttiin siitä, että joillekin ihmisillä menee se niinku tunti tavallaan asettua, niinku löytää se hahmo, niinku kävely ja mindsetting. Niin tavallaan, että se niin sanottu dynaaminen juttu voi olla myös hyvin, vaikka esimerkiksi tunti pelialun jälkeen, että jokainen sitten, joilla sitten kestää vähän pitempään päästä sinne hahmoon, niin on niin kuin myös ehtinyt siihen mukaan. Tai sitten, että aloitetaan niin kuin jollain selkeällä tekemisellä. Esimerkiksi meillä oli seiskassa yhköitä, oli se, että hahmot oli päättänyt lähteä mökkeilemään. Ja sitten siinä oli tosiaan tämmöinen sucker punch, mitä pelaajat ei tiennyt, että 5 ihmissuudesta 3 tai 4 osa oli vaan ihan täysin tuotu sinne kuolemaan. Ne oli kirjoitettu niin sanottuja täyspainoisina hahmoina. Tämä on myös videolla. Niin, Ville ja Atte sitten jossain vaiheessa stormaa sisään tappaa puolet hahmo, niin kuin nämä niin sanotut feikkihahmot, mitä pelaajat ei tiennyt. Ja sitten niin pelaajat pääsee tavallaan aloittamaan silleen, että okei, meitä kusti just ihan täydellisesti silmään. Ja sitten siitä lähtee tavallaan se tilanne, että heidän tämä matto vedettiin kokonaan pelialta, että heidän mökkeilyviikonloppu menikin tämmöiseksi splatter. Ja tämä oli perjantai-iltana ja se energia näkyy niistä pelaajista, se in-game-energia näkyy niistä pelaajista koko pelin läpi. Samu oli yksi niistä pelaajista, Aarne oli toinen ja sitten oli vielä, oliko joku muu? Niin kuin oikein varsinainen pelaaja. No, sano vaan, kiitos. Ihan vastaavan tyyppinen juttuhan oli tuossa Veemeli Animus Vitaessa, mikä siis alkoi sillä, että puolet peliporukasta pelaamassa tämmöisiä geneerisiä igoreita ja puolet peliporukasta hyökkää siihen paikkaan ja tappaa ne kaikki, mikä oli tavallaan kaikilla tiedossa, että tämä on ikään kuin skriptattu tilanne, railroadattu tilanne, että tulee ja tappaa ne kaikki. Ja silti se toimii. Toimi todella hyvin. Samu muistaa järjestyksen. Mä heittäisin sellaisen ajatuksen, että sitten kun miettii, että mikä se dynaaminen tilanne on, niin voi olla monelle helppoa, että se
vaikka se on tosi voimakas tilanne, niin se olisi jokin, missä olisi selkeää, että miten tämä hahmo tulee toimii tässä tilanteessa, ja se ei ole pelaajalle ihan super vaikea toteuttaa sitä. Et mun henkilökohtaisesti vaikeimpia pelin aloituksia ikinä on se, että no, sun häät on juuri keskeytyneet, sä olet juuri juossut pois alttarilta, kun se toinen mies sanoi, että älä tee sitä. Ja jumalauta, se on karmeeta, kun sun perässä juoksee ne kaikki sun tyttökaverit ja kysyy, mitä, mä oon silleen, en mä tiedä vielä. Joo, se skriptaamisen taso riippuu siitä, että heitetään, joka tapauksessa heitetään syvään päähän, mutta onko sulla se rengas mukana vai? Mä pelaajana en tykkää niin pelastusrenkaasta, joku muu saattaa tykätä enemmän. Se kannattaa varmistaa myöskin pelaajalta, sitä voi miettiä. Ja sitten nopea kommentti tuohon Janinan, että niin aloitetaan semmoisella rauhallisella tekemällä, että annetaan niille ihmisille aikaa liukua hahmoon. Joo, kyllä, jotkut tarvitsevat aikaa, mutta siinä voisi taas olla taas asioita. Mun mielestä se hahmo on niillä, jotka pelaajina tietää, että heillä on vaikeuksia päästä nopeasti hahmoon. Joskus mullakin on johtuen siitä, että hahmo on kakkaa. Mutta taas se, että aloittaa sen myöskin ennen peliä, että se helpottaa. Sitten just nämä harjoittajat muut. Sano Anna tähän väliin, Janne. Sitä vaan, että jos ollaan tekemässä joku drastinen muutos siinä pelissä, eli tapetaan vaikka puolet, muuttuu mökkiliikonloppu splatteriksi ja kauhuksi. Niin mä oon kokenut viime aikana puhunut just siitä, että pelaajaa kannattaa varoittaa. Että ne tietää, mihin ne on menossa, niin ei tule suurempia yllätyksiä siitä, että nyt on pasmat ihan sekaisin, mä en tiedä, mitä mä tekisin. Mä taas tykkään sitä, että mulla on pasmat sekaisin, koska kukaan ei koskaan sanonut, mutta pasmoja sekaisin. Mutta se on taas pelaajakohtainen, sitä täytyy varmistaa. Niin toi nopea kommentti vielä siihen, niin kun, että tavallaan aloitetaan rauhallisella tekemisellä, niin mä vihaan sitä, että tavallaan, että aloitetaan peli sieltä, että okei, nyt teillä on 5 minuuttia aikaa tavallaan liukua hahmoa, tehkää mitä teette. Sitten sä oot silleen, no mä nyt pelaan tätä korttia, niin se mitä mä tarkoitin tavallaan sillä rauhallisella aloituksella, mun mielestä se on parempi, että pelaajille annetaan tehtävät, menkää kantamaan puita saunaan tai menkää tekemään jotain, mitä teidän hahmonne, juuri, että antakaa sille joku tehtävä, mistä sen täytyy aloittaa, että kukaan ei aloita sieltä taveran sisältä silleen, no me nyt tässä istutaan ja sitten se on vähän niin kuin, että nyt on kuitenkin vielä minä, että tarvitsisi saada jotain hahmoliitännäistä tekemistä heti alkuun. Joo, sano Snara. Joo, mulla on itse asiassa tähän yksi kommentti kanssa siinä mielessä, että ei varsinaisesti in-game tapahtunut asia, mutta aikaan yhdessä kalponassa oli tämä näin, kun meidän porukalle todettiin niitä kuninkaan pelaajaa saapuvaksi, jonka pelijohto tiesi, että se ei tule koskaan saapumaankaan peliin. Ja 50 minuuttia ennen pelin alkuun tulee sieltä, että itse asiassa nyt voidaan saljastaa, että kuningas onkin kuollut. Ja siinä hetkellä, niin kun meillä oli se hetken aikaa, niin siinä tuli hirveä, kun se oli myöskin hirveä juonittelu painoinen peli, niin siinä vaiheessa meidän salaliittolaiset menivät hirveä juttu, että se kuoli, mitä se nyt tehdään? Nyt meillä on uusi juttu, meidän pitää ihan heittää uudestaan. Ja siinä tuli sellainen hyvä drive siinä mielessä pelin alku, vaikka peli itsessään alkoi vaan siitä, että me vaan käveltiin paikalle. Mutta meillä oli päässä piirissä niin paljon siinä vaiheessa, kun me vetin nopea 10 minuutin niin kuin hat-hat-hetki siinä, ongelma mitä oli nyt siinä uudestaan. Tässä tapauksessa oli ongelma siinä, että pelijohtaja sanoi, että Martti Leon, joka pelejä kuningasta, on tulossa Kehä 3 pitkin tänne näin. Mä tiedän Martti Leon, niin mä tiesin, että sinne paikalle ei saavuttu Kehä 3 pitkin. Se oli 3 tuntia ennen peliä. Mä olin, että se ennenkin A, jos se edelleenkin Kehä 3 olisi tullut tänne jo, ja B, ei se tule sitä reittiä pitkin. Tässä oli tämmöinen, että niin kuin pyrittiin myöskin off-game salaamaan, että pelaaja ei saavu paikalle. Ja osalta onnistui, jotka ei aja paljon autolla, ja osalta ei. Mutta sano vaan. Joo, palaan edelleen tähän, että pelijohtajan kannattaa miettiä niin kuin mitä kummallisimpia skenaarioita. Esimerkkinä meillä alkoi tosiaan eräs peli siitä, että olimme nuoria opiskelijoita ja muistotilaisuudessa, jossa muisteltiin kuollutta ystäväämme. Ja sitten paljastuikin, että me ollaan oikeasti ihmiskokeessa ja paikalle tuli sotilaita ja sieltä ei päästy pois. Ja pelinjohto ei ollut olettanut, että niin kuin 30 nuorta opiskelijaa ryöstää sotilalta aseet ja ampuu ne niin kuin tuusan paskaksi ja niin kuin pistää grandemeleeksi heti ensimmäisen 1.5 tunnin aikana, jolloin koko peli meinasi niin kuin räjähtää käsiin. Kannattaa olettaa, että pelaat tekee jotain todella tyhmää. Tämä on se, mitä mulle aina tehdään, jos mä ilmoittaudun peliin, niin no, en voi laittaa Attea pelaamaan kun se tekee näin ja sitten peli on ihan eri tavalla. Niin, no tavallaan joo, nämä on näitä perhepelaajia niin sanotusti meikäläinen. Sitten jos koitat off-game huijata pelaajaa tällaisilla, että kuningas on tuolla tulossa jutuilla, niin älä käytä sitä 2 kertaa niin kuin nämä pelinjohtajat teki. Mä tiesin siinä vaiheessa, kun ne ilmoitti, että kuninkaan pelaaja on tulossa, joo, se on kuollut, niin se oli tuolla Camelotissakin. Mutta siis ei pidä, niinku tavallaan se pitää miettiä, mikä on se järkevyys siinä metapelaamisen huijaamisessa. Et mikä, joillekin se poilaa se metapelaaminen aivan täysin, joillekin sitten taas ei. Ja sitten kun me puhuttiin aikaisemmin tässä skriptaamisestakin, niin se, että et joillekin se helpottaa sitä tilannetta, että tietää, miten he tulee päättymään, vaikka ne ei ole aikaisemmin välttämättä näytellyt sitä läpi ollenkaan tai käynyt sitä läpi ollenkaan.
Mutta että se helpottaa. Sehän on kanssa hyvin samanlainen metapelaaminen aspekti. Se ei välttämättä ole aina pahasta. Taaskin mennään tuohon Anna Nordiclar-luentoon. Niin että se ei aina välttämättä ole se niin kaikkein pahin asia. Mutta sitten tulee näitä pelaajia. Martti on vielä hereillä, niin me täytyy pick on him. Niin joka sanoo mulle ennen peliä, että joo, että mulle voit kertoa kaikki pelin niin kuin rakenteelliset juonit ja muut vastaavat, koska ne ei haittaa mua pelatessa mitenkään. Mä olen, joo, mä tunnustan sen, että ne ei välttämättä haittaa sen, mutta en kerro silti. Sitten voi näitä juttuja käyttää myöskin ihan järkevästi, että esimerkiksi Frongsideissa oli ihan oikea juna pikattu, millä piti tulla paikalle ryhmä jengiläisiä ja heidän kaappaamansa tiedemies. Oli hieman epätoivoinen pukumies henkivartioiden Mikkelin tyhjällä rautatieasemalla katsomassa, täällä ei ole ketään, mitä helvettiä me nyt tehdään. Meillä on 3 tuntia aikaa ja sitten tulee kuulla niskaan, jos ei ole tiedemiestä. No. Mutta me ollaan nyt päästy sisäisessä rytmityksessä alusta ehkä noin 2 askelta eteenpäin, mutta ei sinänsä mitään, koska pointti on ihan koko pelirytmitykselle sama mun mielestä se kuin alullekin, että siinä täytyy olla, tarvii olla vaihtelua. Jos se peli on yksi iso viiva, missä tapahtuu koko ajan yhtä paljon, niin kuin samalla tyypillä yhtä paljon ja se missään vaiheessa intensiivisyys tai dynamiikan määrä vaihtelee, niin ei se ole kivaa, se on maanantai-aamu. Niin se rytmityksen se huomioi siinä, että on niitä suvantakohtia. Toki jos on näitä pelejä, missä mun mielestä niin kuin loppumätön suurin synti ei ole se, että se on toimintaa ja siinä kuolee porukkaa tai että se niin kuin on oletusarvoinen. Loppumätön suurin synti on se, että se on tapahtuma pelin lopussa, jota kaikki odottaa koko pelin ja siinä pelissä ei sen takia tarvitse tapahtua yhtään mitään muuta. Mitä se on monissa peleissä enemmän tai vähemmän ollut? Joillain hahmoilla, ei välttämättä kaikilla, joillain voi olla muutakin, mutta osa on sitä, että ne vaan tuijottaa ja odottaa, milloin ne pyrot pamahtaa esim. Mutta, tai odottaa, milloin se loppumättä tulee tai miten tämä loppuu. Et pyrkii siihen, että just tämä Janina vai kukahan sanoi, että ei tarvi aina olla sitä kliimaksia lopussa. Ei tarvikaan, koska joskus se, että siellä ei ole mitään kliimaksia, on itse asiassa parempi kliimaksi kuin se, että siellä on se loppumättä. Tai sitten vaihtoehtoisesti jumalauta, pakotetaan ne pelaajat selvittämään se, mitä tapahtuu sen loppumätön jälkeen. Okei, kaikki ei välttämättä ole hengissä, mutta silti. Että se, että niin kun onkin välimättö, tai just niin kun alkumättö, välimättö, loppumättö, mihin tahansa mättö, tai lopussa onkin ruokailu, se on ehkä vähän huono vaihtoehto. Mutta joka tapauksessa sen jälkeen niin kun miettikää sitä rytmitystä oikeasti. Ja että onko teillä tarpeeksi, kuinka paljon tehtävää teillä tai tekemistä ja pelattavaa teillä, että kuinka paljon niin kuin ihmiset niin kuin voidaan olettaa, että heillä on tässä ympäristössä tekemättömyyttä ja kuinka paljon on tekemistä, kuinka paljon niin kuin hahmo sopii mikäkin. Jotkut oikeasti tykkää sitä, että ollaan oikeasti siellä kaapissa, roikutaan pää alaspäin koko pelin ajan 12 tuntia, mutta se on taas sitten tämä, se on näitä pelaajan arvioimista ja ilmoittautumislomakkeen muotoilua ja muuta, ja se, että ei yksinkertaisesti vaan luoteta, niin kuin, siis pelaajan luotetaan, mutta ei luoteta siihen, että pelaaja kantaa niin paljon vastuuta siitä itse pelitapahtuman tekemisestä kuin mitä, jos sä pystyt itse vaikuttamaan siihen fiksummin pelin johtajana ja miettimään sitä. Niin, no ei oleteta. To assume makes an ass out of you and me. Tuli pelirytmityksestä mieleen se, että yksi hyvä tapa rytmittää peli on tavallaan meillä oli Taivaansaarissa tarhannepelissä oli se, että kun se kesti noin 4 tuntia se peli, niin oli se, että meillä oli 3 tanssia, jotka oli etukäteen koreografioitu ja tarjoteltu. Pelaajat ties, että me aloitetaan peli yhdellä tanssilla ja se on se hetki, jolloin pelaajat liukuu hahmoihin ja sitten kun se tanssi loppuu, niin kaikki on jo in-game. Sitten oli peli keskellä 1 tanssi ja sitten ilmoitettiin, tai niin kuin he ties, että peli loppuu siihen viimeiseen tanssiin. Eli tavallaan in-game ilmoitettiin jossain vaiheessa, että, no niin, että nyt noin 1,5 tuntia, niin sitten niin kuin meidän kurtisanit esittävät viimeisen tanssinsa, niin pelaajat oli silleen, puoli tuntia, nyt me tiedetään, että se on niin in-game tämä hetki. Että tuollaisilla pienillä niin kuin pelijohtaja-eventeillä saat myös rytmitettyä hyvin. Joo. Nyt mun täytyy leikata tästä niin kuin rytmityksestä, koska se on taas tämmöinen asia samalla tavalla kuin ne briefaaminen ennen pelipaikkaa. Niin niitä keinoja löytyy, kunhan te vaan ajattelette niitä. Eli mä en viitti niin kuin luettele kaikkia mahdollisia keinoja, ja mun tarvii leikata sit siihen asiaan, mikä on rakenteissa ja tyyleissä ja visiossa. Olennainen asia on, mikä on niin kuin ennen peliä, jos ei puhuta pelitapahtumasta konkreettisesti, vaan siitä, kun ihminen katsoo lätkäntä tai kotisivua, mikä on se olennaisin asia tuossa visiossa? Se, että se on tiedotettu eteenpäin.
mä voisin sanoa, että se välittyy myös jollakin tavalla niin, pelaajalle, tietää vähän, mitä visio on mennyt toteuttamaan. Pahoittelen toisissaan nykäisyä tuosta pois. Mä älysin, että mulla on 10 minuuttia aikaa, kun 15 minuuttia myöhässäkin aloitettiin. Niin mitä? Joo. No, mutta toi hyvä, että tuo rytmitys hautumaan sen takia, että siinä ei ole mitään yhtä oikeaa tapaa. Nämä on vaan niinku semmoisia, mitä mä haluan, että ihmiset ajattelee sen sijaan, että mä sanoisin, että miten ne voi ratkaista. Päinvastoin mulle voi tulla sanoa. Mutta mennään siihen, että miten... Se on se vastuu, tullaan siihen vastuuseen ja siihen, että minkä takia me voidaan luottaa niihin pelaajiin. On se, että me jaetaan se, mitä me halutaan pelaajilta. Just se, että mikä on genre, tyyli, tyyppi, tarkoitus, mikä on se visio, mitä sä haluat. Miten, mistä, sä voit vaikka jakaa se mielikuva, mistä se koko homma on lähtenyt. Mennään tähän meta. Monet sanoo silleen, että no, jotkut ei tykkää genrehuijauksista, mutta genrehuijauksenkin visio voi jakaa ilman, että paljastaa se on genrehuijaus. Haluan tehdä peli, missä tulee yllätyksiä. Sitten ihminen henkilö, että aha, saattaa tulla yllätyksiä. Suotanpa olla yllättynyt, kun tulloo semmoinen. Mutta oikeasti ihmiset. Niin jaetaan se visio, joka on peli. Monesti, kun mä rupean miettimään sitä, että mä oon yrittänyt tehdä tätä joskus. Terranova 3 on hyvä esimerkki, mä yritin tehdä sitä hyvin vahvasti. Ja mä älysin, että kuinka hemmetin vaikeaa se on kirjoittaa paperille se, että mikä se on se mielikuva, mikä minulla on tästä pelistä. Se on oikeasti joskus tajuttoman vaikeaa. Ja se niin kuin saadaan, että se voi niin kuin tavallaan pakottaa, ei puhuta railroadingista, ei rytmityssä eikä vision jakamisessa. Että ei voida tavallaan pakottaa sitä pelaajaa mihinkään tiettyyn asiaan. Mutta sitten se pelaaja ei ainakaan voi niin kun syyttää niitä muita ihmisiä ympärillään siitä, että ne pelasivat ihan oudosti, jos visio on, että tämä vedetään kieliposkessa hardcore skifiä. Esimerkiksi. Mä yritin pelata tosissaan, mutta ne tuli sieltä vaan ja niillä oli epätodennäköisyys blenderi ja ne teki sillä mansikkamehusta appelsinipuun. No, se on kieliposkessa tekemistä. Niin, mutta ei se ollut realistista. Tavallaan sillä turvataan omaa persoonaa, sillä turvataan pelaajien kokemusta, sillä annetaan he informaatio pelaajille sitä, että mitä odottaa, mitä uskaltaa odottaa. Ja ei nojata vaan siihen, että mitä niin kuin sitten tulee alas rikkinäistä puhelinta jostain. Mä kuulin siltä, että se on miettinyt siihen semmoista ja tämmöistä, ja siinä tulee genrehuja. Tätäkin voidaan käyttää työkaluna, siis pelaajien kusettamista. Se on yksi loistava hieno taiteenlaji, mistä mä nautin äärimmäisen paljon, mutta se on ihan oma luentonsa aihe ja ei välttämättä sovellu ihan kaikille. Mutta jaetaan se, mitä odotetaan peliltä, pelaajilta ja yleensä kaikilta se, että mitä minä haluan tällä pelillä mahdollisesti viestittää, onko esimerkiksi tämä teema tai joku muu vastaava. Kaikki se olennainen informaatio siitä, että pelaajalla on se oikea tieto ja mindset siitä, että mitä minä olen menossa pelaamaan ja millä tyylillä ja minkä takia. Ja mitä minulta tavallaan odotetaan tämän suhteen. Sano Vauvulla. Mä huomasin tuossa, että sä liut jo ryytystä nuoreen Arnold Schwarzeneggeriin, mutta tähän mulla tuli lähinnä mieleen toi, että ryytystä pääsemme aasinsiltaan siitä, että tämä on nimenomaan se, että mitä Ryytty eilen puhui, eli se niin kuin kirjallinen ulosanto ja se niin kuin materiaalin muotoilu on tähän, niin kuin, just tähän tyyli ja vision ilmaisemiseen ehkä semmoinen niin kuin helpoin työkalu. Se on helppo työkalu, mutta sitten täytyy ottaa huomioon se, että jos me luotetaan se pelaaja, että se lukee sen asiaan, niin sitten tarvii kumminkin olla mahdollista, että se on kompaktissa muodossa myös. Että se on he rautalankaversio. Meillä saattaa olla just se niin kuin äärimmäisen, mitä katsottiin Ryytyn niitä materiaaleja, mä oon silleen, että joo ei, että niin ei olisi itsellä tullut ihan ensimmäisenä A mieleen ja B, mä olisin laittanut sen tuonne niin kuin tarpeellisin tai olennaisin, että siinä vähän välillä. Että niin kuin tavallaan on hirveän olennaisia sen pelin kannalta, mutta ei välttämättä tarpeellisia, mutta melkein tarpeellisia, koska halusi toteuttaa just semmoinen selkeän vision ja se oli hirveän hyvä tapa jakaa sitä. Mutta täytyy mun mielestä olla myös se rautalankamalli. Se voi olla semmoinen suora kirje pelijohtajalta pelaajille, mutta on hyvä, että se on ainakin olemassa sitä varten, varsinkin jos joutuu tosissaan niin kuin nopeasti. Tai sitten vaihtoehtoisesti on aloittelijoita ja muuta, niin se, jos ei missään muualla, niin se rautalankamalli varana sillä taustalla. Jos joku nyt ei älyä senkään jälkeen, että hän saa neuvostolokolla kuviteltun kirjeen, missä on Tova Rissekstiä, niin Jagnui Kakanatsi vai Novosibirska, niin että jos ei senkään jälkeen niin tavallaan perillä, niin sitten sille, että lähettää sille sitä pikkilankaa sillä postissa
nyt lue tämän, yffasitko nyt mikä on tämän pointti, että älä ota sitä näin tai näin, että nyt kuulostaa vähän sitä, että se menisi väärään suuntaan, koska sitten monesti tulee tämä, että me ei tiedetä sitä, että kun pelaaja saapuu pelipaikalle, että se on käsittänyt jotain aivan päin honkia. Mä oon mennyt peliin ja älynnyt, että ei vittu, että kaikki muut olettaa mun hahmosta asioita, että mitä en itse älynnyt muutamankin kertaa. Paras on Hanna järjestämät pelissä, missä mä ennen, että hahmoni on alkoholisti, koska sitä ei ollut rautalangasta väännetty, vaan se oli kirjoitettu auki silleen niin kuin vihjailevasti 30 hahmosivuun. Sitten kaikki muut on, että se oli tavallaan hienoille, että te luulette, että tämä on viinasieppo, mä en ole itse kehittänyt sitä, täytyy varmaan mennä juomaan lisää. Mutta niin hyvä esimerkki omakohtaisesta niin kuin, ryssimisestä, koska mä olin käynyt rautalankaan. En tiedä minkä takia just, että se taas vaihtelee, että joihinkin peleihin menee silleen, että nyt mä luen kaiken ja mietin kaiken mahdollisen, mitä mä voin miettiä. Joihinkin peleihin menee silleen, niin kuin, että ollut paska 2 viikkoa, kiva päästä näkemään kavereita ja vähän eläytymään. Että se ei ole pelistä kiinni tai pelijohtajasta kiinni, vaan se on enemmän sitä, että millainen sattuu olemassa. Kun totta kai meihin vaikuttaa ulkopuoliset asiat. Sano vaan. Joo, rautalankamalli on myös hyvä silleen pelijohtajien välillä tietää, että mikä se rautalanka on. Itse olen ollut pelissä, jossa hahmoni kirjoittajalla on ollut erilainen rautalankamalli kuin pääpelijohtajalla, joka selvisi mulle pelin jälkeen. Ja se olisi vaikuttanut aika paljon mun pelaamiseen, jos mulla olisi ollut se yhtenäinen rautalankamalli siinä suhteessa. Se oli vähän sellainen, niin kuin, että tunsin itseni huijatuksi pelin jälkeen ja niin pahasti, koska muut hahmot olivat reagoineet mun eri lailla kuin mun kirjoittaja, niin kuin kirjoittanut sen minulle taas. Hyvä pointti. Visio voi jakaa myös kanssatekijöiden kesken. Ei välttämättä, mutta ihan kiva. Ei oikeasti, totta kai se pitää jakaa myös niiden ihmisten kesken. Ja siinä vaiheessa, kun rupeaa miettimään, että ruvetaan yhdessä tekemään jotain, niin sitten niin ruvetaan heittelemään ideoita siitä visiosta ja mielikuvasta, voi olla muitakin sanoja, niin ja jos ne ei millään tasolla kohtaakaan, niin siinä vaiheessa täytyy ehkä miettiä, että onko tämä nyt se oikea porukka, niin mä haluan toteuttaa tätä kyseistä projektia, vai otanko mä jotain muita ja sitten mä tulen näiden kanssa toteuttamaan jotain muuta. Cut. Niin. Joo. Ei tähän asiaan liittyen, ennen kuin sä jyrät 30 metriä johonkin toiseen suuntaan, niin tämä kanssa pelinjohtajalle jakaminen on hirveän kiva juttu. Varsinkin niin kun puhutaan siitä, että voisi jakaa sitä briefaamisvastuuta ja sitä kykyä vastata kysymyksiin. On hirveän usein ongelma pelinjärjestäjille, että me kirjoitetaan yksi briefi. Tämä briefi on tarkoitettu pelaajille, kun se mitä pitäisi tehdä on, että kirjoitetaan se sama briefi monesta eri näkökulmasta, ja se jaetaan ensiksi pelinjohtajille. Siinä voisi olla jopa semmoinen pelinjohtajan totuus tästä asiasta on tämä kohta. Ja sen jälkeen jaetaan sitten niin kuin vähän eri lailla kirjoitut briefit niin, että ei tule sitä epäselvyyttä tästä näkökulma-asiasta. Ja kun pelinjohtajakin tietää, että eri porukoilla on eri näkökulmat tähän, niin on paljon helpompi vastata siihen, että kun poliisin pelaaja kysyy, että mitäs me nyt tiedetään tuosta mafiasta, kun joku lehtimiehen pelaaja kysyy, että mitäs me nyt tiedetään tuosta mafiasta, tai jonkun saakelin seiska julkiksen pelaaja niin kun kysyy, että mitä me tuosta mafiasta tiedetään. Ja niin kun meillä on pääjärjestäjinä, pääpelinjohtajana myöskin velvollisuus briefata niitä meidän apulaispelinjohtajia. Kyllä. Ja se jätetään tekemättä tosi usein. Joo. Itsekin jätän. Joo, kyllä. Ja monesti annetaan vähän paketti. Tässä on lyhärit näistä hahmoista, kirjoita sinä enää mulle. Okei. Ja se on tietysti väärätapa. Mitä enemmän informaatiosta paremmin. Toki fiksu apupelinkirjoittaja lähtee hakemaan sitä. Mutta nyt mun täytyy vetää nopeasti yhteen. Se, minkä takia tämä on niin hajanainen luento periaatteessa, on se, että mä pyrin niin ottamaan näitä asioita ja tarjoamaan omia näkemyksiäni sitä, mitä niin pitäisi tehdä, joten vedetään nopsaan yhteen rakenteista tyyleistä sen enempää, että tiedätte ne varsin kohtuullisen kokeneena suurin osa eri genet, tuommoiset tyypit ja muut. Mutta tosissaan se aika vaiva asioiden tekemisen minimoiminen pelipaikalla sen takia, että ruokitaan pelaajien energiaa, mikä siirtyy sitten suoraan siihen peliin ja säilytään sitä ja saadaan sitä kautta enemmän energiaa ja dynamiikkaa peliin, koska pelaajia on ensin niin kuin tavallaan ryöstetty sitä energiastaan ja sitten saadaan sitä dynamiikkaa ja energiaa myös siihen niin kuin rytmityksen ylläpitämiseen ja siihen, että saadaan he visio toteutumaan. Ja vision jakaminen pelaajille ja kanssapelitekijöille ja sen olennaisuus, niin kuin sen justiinsa näiden rakenteiden tyylien jakaminen, niistä informaation jakaminen kanssapelijohtajille ja pelaajille. Ja erinäköiset keinot kannattaa miettiä kaikkiin mahdollisiin, mitä saa tehtyä ennen peliä pelipaikalla. Ja se, että ei tehdä turhaa paskaa. Siis muuta kuin turhan paskan tekeminen on ainoastaan oikeutta silloin, kun A.
sille on aikaa. Silloin saat omalla ajallaan periaatteessa tehdä mitä haluaa, mutta sitten kun täytyisi tehdä jotain pakollista pelin kannalta, niin kannattaa tehdä sitä. Ja B, se on olennaista sen oman motivaation kannalta, jos tykkää tehdä asioita sillä kannalta. Ja jos tykkää tehdä asioita pidemmän kannalta ja sillä kannalta, että ampuu itseään nuolella polveen joka toinen hetki, niin sitten täytyy varata aikaa siihen, että polvi välillä paraneekin. Ei tarvitse hylätä sitä hienoa, I used to be a game writer, but then I took a arrow, niin. Mutta ei tarvitse hylätä sitä hyvää peli-ideaa sen takia, että yrittää tehdä se liian hätiköiden tai liian nopeasti tai yksinään tai jotain muuta. Mutta joo, tässä oli lyhykäisessään se, mitä mä yritin sanoa tunnissa. Ja pointti ei ollut tarjota varsinaisesti mitään valmiita suoranaisia työkaluja, vaan pointti oli herättää ajatusta siitä, että miksi me teemme asioita niin kuin me teemme ja mitä me voisimme tehdä tehokkaammin ilman, että me tavallaan, että me karsittaisiin sitä turhaa paskaa, karsittaisiin sitä semmoista, mikä oikeasti vaan haittaa meitä sen sijaan, että se auttaisi meitä. Plus sitten kaikki, mitä te ette tee silloin peliviikonloppuna, niin se on asioita, mitä teette sen ulkopuolella. Se on kaikki asioita, mitkä pitkittää sitä pelikokemusta ja tavallaan tekee sitä kokonaisvaltaisemman sen niin pitkittää pidemmälle ajalle. Ja se ottaa niitä pelaajia mukaan jo aikaisemmassa vaiheessa. Toki se ihminen, joka tulee sitten perjantaina parapelaajana, se on eri asia. Mutta se, että just workshoppaamme, kaikki mahdolliset, niin kannattaa mun mielestä. Se on niin sääli, että me käästään larppaamaan hikisiä kerran kuukaudessa. Ei sitäkään suuri osa. Niin se on niin sääli, että meidän kannattaa tehdä sitä oheussontaa ihan vain tekee, että pysyy mielenkiintoa yllä ja muistetaan, että me ollaan jotain muuta kuin sitä, mikä käy 804 töissä. Toki jotkut meistä tykkää työpaikostaankin. Ei kaikki. Mutta siinä lyhykäisyydessään, jos tulee kyssäreitä tai mielipiteitä, niin voidaan jatkaa tästä tai sitten voidaan mennä ihan normaalimittaiselle tauolle. Kiitoksia.